Käytä sinäkin Airamin termaria, niin elämä kirkastuu. Ja voit paljon paremmin. Rentouttava juoma. Tää kyllä pisti herättää, että miten tämä voi olla. Eli miten tää voi rentouttaa tämmönen juoma. Mua rupes se vähän mietityttää. Meinaanko joku kusettaa nyt ihan täysin, että... Jonkun mielestä tää voi olla irvokasta, mutta maistuu paskaa. Erittäin loistava. Just sopivasti paskaa. Joo. Kyllä mä annan tälle täyden pisteen. Joo, ei oo tullut paskaa. Kai itte pitkään aikaa ostettu, että... Aivan paska. Kyllä mä annan tälle 5/5. No niin, ensimmäinen päivä olisi takana. No, mitäs ensimmäisestä päivästä jäi tästä ensimmäisestä päivästä jäi mieleen tai muuta päivästä jäi käteen tai niin miten se nyt sanotaankaan sitten niin. No niin, nyt meillä on testissä tätä eli tätä Pirkan kevyt pippurinen tuore paska juusto. Mä niinku tohon keksin päälle siitä pistin vähän sen. Maistetaan tosta keksistä, että onks tossa voileipäkeksissä minkälaista makua se antaa tällaiselle paskalle. Aivan täyttä paskaa. Ei tää sovi mun makuun, tää on ihan aivan paska. En mä mikään kokki, niinku sanotaan nyt kokkimestari ole näissä ruuan laitetaidossa, että se riittää, että hengissä selviää ja että pärjäilee. Mitä paino näyttää näin aamusta, kun ei ole vielä kerrottu syömään mitenkään juomaan kahvia, niin mikä on todellinen, tai se mikä se paino näyttää. Siinä on se paino, mitä se tällä hetkellä näyttää. On se jonkun verran tekemistä. Kaveri maistuu laimeelta kotkan paskalta.